Mitäs sulla? Meillä on korkeatasoisia potilaita. Rouva pääministeri. Joo, me hoidetaan kaikkien valtioneuvoston naisten työterveyshuolto. Mutta mä ajattelin, että sua saattaisi kiinnostaa tää. Feminan kaikki potilastiedot on ehdottoman luottamuksellisia. Myös asiakkuudet. Myös talon sisällä. Luonnollisesti. Kato se. Hei. Ilmari Nortamo. Eira Pasanen, Stadinkoti Oy. Hei. Te olette siis se, joka ilmeisesti löysi tämän meidän yhden potilaan. Joo. Meillä oli sovittu tapaaminen. Tai oikeastaan mun piti toimittaa hänelle vain ne paperit ja muuten oli kaikki selvää. Mä menin sinne ja jostain syystä hän oli laittanut oven väliin sellaisen puisen kiilan. No mä siinä koputtelin aikani ja ajattelin sitten, että hän on ehkä mennyt takapihalle tai jotain ja jättänyt mulle oven raolle. Ja, no mä löysin hänet siitä sohvalta heti kun menin sisään. Eli hän luotti siihen, että te tuutte paikalle sovittuun aikaan. Niin, tai kun mä menin seuraavaan tapaamiseen, niin ne sanoi, että mä oon etuajassa. Ja silloin mä vasta tajusin, että kun mä olin siirtänyt mun tapaamiset kalenterista puhelimeen, niin mä olin merkannut ne kaikki tuntia liian aikaisin. Oh, how nice little buggy you are. Oh, are you afraid? Are you? Oh, I guess I would be a bit of afraid too if I were a tiny little buggy like you. Yes. Because you might get squashed, you know. Nobody would even notice. Just like that. Yeah. But really, this is how the world functions. The small ones, they get squashed by the bigger ones. Yeah. Don't be afraid. I will not hurt you. I'll show you something. How does it look?